oikeasta ovesta sisään. Älä mene sieltä toiselle puolelle. Kerro se, minkä äsken kerroin. En kerro, Eli GoPro! Eli ollaan Mika Ertovaara ja Tomi Haustolan kanssa Kuusamossa. Ja matkalla Kuusamo meillä alkoi minikiertoiston kuski keihäänheittäjä eli J. Avelin eli Javelin. Javelin. Joo, kyllä vielä enää pitää kiertoon nimi keksiä, mutta tää liittyy siihen TV-ohjelmaan, joka... En oikeastaan tiedä, miten tää tulee. Lavasteet tuli. Mitä siellä on? No anna sähkövalot. Onks meidän lavasteet sähkövalot? No, ihan niin ohjelman mukaiseksi. Kun se sanoo, että... Ei siinä kyllä pysy. Oi. Taas mennään Rovaniemi ja... mikä se paikka? Koruni. Sijuuteen. Tomi Haustola. Ei kun niinku 10 metriä. Ei kun 15 metriä. Mä halusin just koota. Mut sit sä voit ostaa semmosen erikseen semmosen kotelo. Mut jos sä pysyttelisit kuitenkin 10 metrissä, niin sit sun ei tarvis. Tiedätkö miten vaarallista 15 metrissä ylipäätään on? Se on ihan eri elämä. Mitä? Joo, kato jos sukeltelee. Menee 15 metriä, niin siellä on ihan eri meininki. Kato kun tolla saa mennä 10 metriä. Niin, se on niinku safety. Niin kato siellä, mutta 15 metriä alkaa näkyä kaikennäköistä sähköhattimattia sieltä ehkä vedessä. Se on vitu vaarallista. Onko tästä zoomia? Ei. Se kaikki, siis editointi joutuu sit käyttämään aikaa. Onko tästä zoomia? Ei. Siis tässä ei ole zoomia? On siinä kun... Pistä käden suoraan. Noin! Zoom! Kyllä oli huono kauppamies kyllä. On siinä zoom. Mikä nappisi? Mä ostin kuumemittarin. Nää on ne uuden... Nää gigantit nää. Vittu mä pelästyn. Täydä sitä. Haapala ja Tomi Haustola!
super!